lähde keikuttelemaan lantiota puolalta toiselle. Ei ole pakko tehdä sitä tällä tavalla vähän reippaamassa tahdissa niin kuin mä teen. Tässä tulee itse asiassa vähän pomppuakin mukaan, vaan voit tehdä sen myös ihan rauhallisesti ja rennosti. Eli paino menee toiselle puolelle ja samalla se tietenkin viet sitten ylävartaloa toiseen suuntaan, jotta et kaadu sinne kokonaan. Sitten viedään eteen taakse. Eli suoristat ja koukistat polvia. Ja paino taas, ylävartalon paino menee vastakkaiseen suuntaan. Ja jalat semmoisessa asennossa, semmoisessa haara-asennossa, että pystyt pitämään sun tasapainon helposti siinä päällä. Eli rullailet eteen taas. Hyvä. Sitten lähdetään pyörittämään, eli lantioympyrä. Ja edestäpäin tämä olisi tällainen. Sellainen unohtui vielä sanoa, että kun istut siinä pallon päällä, niin hyvä on kääntää se pallon venttiili sinne lattiaa kohti, vaihda he välillä suuntaa. Ihan vaan siltä varalta, että jos se sattuu vuotamaan, niin ei sitten tyhjene ainakaan kauhean nopeasti. Tai jos se venttiili on siinä vähän huonosti kiinni, niin ei sitten tyhjene ainakaan kauhean nopeasti. Mutta ei siitä tarvii kovinkaan huolissaan olla. Mulla ei ole koskaan mennyt sillä tavalla rikki siitä venttiilin kohdasta ainakaan, että se olisi yhtäkkiä voksahtanut alta. Tai on kyllä voksahtanut pallo alta, mutta ei ollut venttiilistä kiinni. Oli kiinni hiekasta ulkona, terävistä kivistä. Mutta toivotaan, ettei nyt sitä ainakaan näillä puheilla tämän tunnin aikana käy niin. Hyvä. Jätä keskelle. Tee selän kierrot, suora selkä kierrät puolelta toiselle. Voit sieltä heittää vaikka kädet aina sinne pallon toiselle puolelle ja toiselle puolelle. Eli tehdään helppoja liikkeitä ja sitten vähän lihaskuntaa siellä jossain vaiheessa tuntia. Jätä keskelle, varmista, että selkä on yhä rennon suora. Pyöräytä käsi kerrallaan ympäri, käännä rintakehää sinne taakse. Osa näistä liikkeistä on toki sellaisia, että pystyt tekemään ne ihan tuolilla vaikka istuen vaan, mutta sitten aika iso osa myös sellaisia, että siihen tarvitaan sitä pallon liikettä mukaan. Osaan tietysti pystyisi tekemään vaikka ihan seisten. Hyvä. Avaa kädet, halaa. Samalla siinä pallo voi elää siinä sun mukana siinä liikkeessä. Eli voit heijata lantiota eteen taakse, polvet suoristuu, koukistuu. Hyvä, jätä alas. Sitten otat vähän leveämmän asennon. Kallista puolelta toiselle niin, että pallo liukuu samalla vastakkaiseen suuntaan. Eli kun sä nostat, tai sinne suuntaan, mistä sun käsi lähtee, eli kun sä nostat oikean käden ylös, niin pallo liukuu oikealle ja sun ylävartalo kallistuu vasemmalle. Jätä keskellä. Sitten lähdetään vähän enemmän rullailemaan siinä pallon päällä.
Ja jos sulla on vähänkin epävarma olo, niin tuo kädet sinne sivuille niin, että saat helposti lattiasta sitten tukea. Eli rullaa palloa ylöspäin selkää kohti samalla kun kävelet jaloilla alas kohti maton toista reunaa. Ja kädet voi tosiaan olla siellä sivuilla. Viet pallon ihan sinne yläselänpään kohdalle asti ja voit koukistaa sieltä polvia niin, että saat hyvän tukevan asennon pallon päällä. Ja sit rullailet uudestaan ylös. Jos tässä kohtaa tarvit niskaan tukea, niin voit tuoda sieltä toista kättä niskan taakse ja käytät vatsalihaksia, että pääset sieltä ylös. Ja sit rullaat myös niin päin, että kun sä istut tässä pallon päällä, niin sä venytätkin sinne eteen. Viet käsivarsia, käsiä sinne jalkoja kohti, jalat suoristuu, kädet suoristuu, selkänoja eteenpäin. Ja sit nouset taas uudestaan takas ylös. Ja jos et tarvii tukea käsillä, niin voit ottaa kädet mukaan tähän niin, että ne menee aina kaaressa eteen ja taakse. Eli kun sä nouset sieltä ylös ja kädet on mukana tässä liikkeessä, niin se ehkä vähän helpottaa sitä ylösnousua. Vähän helpottaa vatsalihasten osalta. Ja sit kuitenkin on ehkä vähän haastetta siinä tasapainoilussa. Eli kädet ihan niin kuin haluat pitää lähellä lattiaa koko aika tai sitten kaaressa. Ja tee ihan rauhallinen liike. Rullaat siihen pallon päälle. Ja ei ole tarkoitus jäädä nyt sinne venyttämään mihinkään kohtaan. Ja sit jos tuntuu siltä, että pallo alkaa karata siitä kohtaa, missä se aikaisemmin oli, niin korjaa sun asentoa, tuo palloa paremmin siihen patjan päälle. Niin semmonen unohtui vielä alussa sanoa, että olisi hyvä, jos sulla olisi sellainen patja siellä, missä on hyvä pito sekä pallolla että sun jaloilla. Että ei ainakaan liukas lattia, eli pitää olla hyvä pito jaloissa. Toinen vaihtoehto on sitten se, että jos sulla ei ole muuta kuin liukas patja, niin oo paljain varpain tai jarrusukilla. Ja jos vaan se pallo pysyy siinä lattialla hyvin, ettei lähde luistamaan sun alta, niin sitten on ok. Ja sitten tosiaan ne paljaat jalat tai jarrusukat jalassa, niin ne pysyy varmasti sitten vähän paremmin lattiallakin. Tai on parempi pito. Vielä kerran käydään rauhallisesti ylhäällä ja teet tosiaan liikkeet ihan oman tahdin mukaan, omassa tahdissa. Ja sitten seuraavaksi jäät tänne alas ja nyt korjataan asentoa sen verran, että meidän tarvitsisi saada se pallo sinne aika lähelle ylävartalaa, yläselkää ja päätä. Eli voit rullata toki sieltä vielä uudestaankin ylös, jos tarvii korjata asentoa. Nyt sulla olisi pallo tosiaan yläselän pään kohdalla, suoraan siellä alla, kun sulla on lantio ylhäällä. Sitten sä voit laskea sieltä lantiota alas. Ja tietenkin kun niska on selkärangan jatkeena, niin sulla ei jää pää tänne alas, vaan nostat sieltä katseen pään ylös samalla kun lantio laskee alas. Ja sitten voit lähteä tästä, sulla on pari vaihtoehtoa. Voit lähteä tästä nostamaan lantiota ylös niin, että sulla tulee tällainen toi 90 asteen kulma tonne polviin ja tämmöinen pöytätaso vartalosta. Tai toinen vaihtoehto on se, että sä suoristat jalkoja. Ja mitä mä suosittelen on se, että teet näitä vuorotellen. Eli lantio alas. Polvet pysyy koukussa, lantio nousee ylös, katse ylös, pääpallon päälle. Lantio laskee alas. Polvet suoristuu, pää ei mene pallon päälle. Ja koukistuu. Ja ihan omaan tahtiin. Nostat ylös. Teet siis joko vuorotellen näitä liikkeitä tai sitten valkkaat jomman kumman ja teet sitä. Työnnät taakse. Polvet koukkuun. Nosta ylös.
laske alas ja työnnä taakse. Jos tarvit niskalle tukea siinä toisessa liikkeessä tai yleensäkin sitten kun nostat sieltä pään pois pallosta, niin voit tuoda toisen käden sinne niskan taakse. Eli kohtuullisen kevyttä lihaskuntoa ja taas jos asento sieltä muuttuu niin, että pallo meinaa karata selän alta tai patja meinaa loppua kesken, ei löydy pitoa enää jaloille, niin korjaa asentoa. Vielä nosta ylös, alas ja suorista vuorotellen. Nosta ylös, alas ja suorista. Ja vielä viimeisen kerran kumpikin nosto, lasku ja suorista. Hyvä. Sitten voit tuoda pakarat lattiaan ja nappaa se pallo sieltä kiinni ennen kuin se kerkee karata mihinkään. Ja tuo pallo sinne jalkojen puolelle, jalat pallon päälle. Olkapäät poissa korvista, ylävartalo alas ja pallosta semmoinen sopivan kokoinen haara-asento. Tai jos haluat, voit toki tuoda sieltä jalat ihan lähelle toisiaankin ihan yhteen, mutta älä laita päällekkäin tai älä laita ristiin. Ehkä semmoinen lantiolevyinen haara-asento on paras. Ja pallo on suurin piirtein siellä pohkeitten kohdalla. Nyt tästä lähdet nostamaan lantiota ylös. Tehdään se keikauttamalla. Eli keikauta keskiselkä kiinni lattiaan. Rullaa lantio. Nosta lantio ylös. Nikama nikamalta rullaat alas. Ja sit keikautat lantio vielä niin, että saat sieltä keskiselän irti lattiasta. Jos yhtään meinaa pallo karata jalkojen alta niin, että tarvit lisätukea, niin siihen auttaa leveä käsien asento, eli pystyt antamaan näillä tukea, vaikka päätavoite olisi se, että pidät kädet ihan rentoina. Tai sitten myös se, että avaat jalkoja jonkin verran, haet itse sen hyvän haara-asennon sieltä, niin avaat jalkoja siinä pallon päällä. Mutta tietenkin mitä leveämmäksi tuot jalkoja, niin sitä enemmän joudut myös rutistamaan sieltä jalkoja yhteen, jolloin sisäreidet tekee työtä, mikä on kanssa ihan hyvä asia, mutta silloin siihen liikkeeseen tulee jo niin paljon kaikkea mukaan, että se saattaa sitten viedä pois sen ajatuksen siitä itse tarkoituksesta tai siitä ensimmäisestä tarkoituksesta, mikä on takareidet, pakarat, alaselkä. Eli lantion kääntö, nosto, rullaus ylös, rullaus takas alas. Ja sitten ne vaihtoehdot oli kädet joko rentoina siellä sivuilla, tai jos tasapainoa tarvit lisää, niin kädet auki sivuille. Toki voit kääntää vaikka kämmenet lattiaankin. Tai sitten jos kaipaat vielä joko lisähaastetta tai sitten lisätasapainoa, niin vähän leveämpi asento ja sitten litistät sieltä sisäreisiä toisiaan kohti. Ja silti koitat edelleen tehdä sen nikama nikamalta ylös rullauksen ja keikautuksen tässä lopussa. Itse asiassa sitten kun saat lantion alas, niin parempi on ehkä vähän rentouttaa sieltä sisäreisiä, jotta saat tämän lantiokeikautuksen siihen tehtynä ihan rentona. Eli rullaa rauhallisesti ylös, rullaa rauhallisesti alas. Rullaa rauhallisesti ylös, rullaa rauhallisesti alas. Vielä viimeisen kerran rullaa rauhallisesti ylös ja rauhallisesti alas. Ja sitten voi koukistaa polvet niin, että pallo tulee sieltä mukana. Voit tuoda polvet siihen vatsan päälle ja päästää sieltä jalkoja vähän rennommaksi ja tuoda, ottaa polvista kiinni niin, että saat takareidet ja pakarat ja pohkeet vähän rennompaan asentoon.
pallon sieltä käsien puolelle ja tuo se vaikka näin, että otat sieltä jaloilla sieltä pallosta kiinni, nostat ylös ja tuot sinne käsiin. Tää tällaisenaan olisi kanssa tosi hyvä liike, mutta tällä kertaa mä jätän sen liikkeen pois. Voit toki tehdä pallovientiä käsiin ja jalkoihin vuorotellen, jos haluat. Mutta tunti jatkuu helpolla liikkeellä. Jalat voit pitää lattiassa joko suorana tai koukussa. Vie pallo pään yläpuolelle, melkein lattiaan asti, mutta ei lattiaan. Ja kiinnitä huomiota keskivartaloon siihen, että et päästä selkää notkolle, vaan kokoa sieltä keskivartalo, pidä se samassa asennossa koko ajan. Kohtuullisen helppo liike, mutta sen juju tosiaan on just siinä, että jos ei tunnu missään, tietenkin sulla tämä voi olla liian helppo liike sulla, mutta sitä ei tarvii sitten kauan miettiä, koska kohta mä annan tähän lisävaihtoehtoja. Se juju on siinä keskivartalon asennossa. Aktivoi keskivartalo, aktivoi vatsalihakset, vie kädet pään yläpuolelle, pidä selkä samassa asennossa, koita olla viemättä palloa lattiaan asti, palauta. Ja sitten uudestaan. Kädet pään yläpuolelle, pidä keskivartalo samassa asennossa. Joudut tekemään pikkasen enemmän töitä tässä kohtaa. Ja sitten kun palautat, hae sieltä se oikea kohta, niin että pallo tosiaan ei mene ihan lattiaan asti. Eli vie pään yläpuolelle ja palauta. Ja nyt sä voit jatkaa joko tätä liikettä. Pelkät kädet liikkuu, jalat on lattialla joko suorana tai koukussa. Jos sulla on koukkuasennossa, niin tää on vieläkin entistäkin helpompi tää liike. Mutta silti sama juttu pätee, jotta saat siitä edes sen pienen hyödyn, niin selän asento ei saa muuttua, aktivoi vatsalihakset, älä päästä selkää notkolle liikkumaan yhtään, kun viet kädet pään yli. Jos haluat lisähaastetta tähän, niin nosta jalat ylös, pidä ylhäällä, vie kädet kohti lattiaa, palauta. Vie kädet kohti lattiaa, palauta. Jos haluat tähän vielä lisähaastetta, niin vuorotellen toinen jalka kohti lattiaa ja palauta. Ja toinen jalka kohti lattiaa ja palauta. Sitten sä jatkat jotain näistä vaihtoehdoista vielä muutaman kerran. Vatsalihakset koko aika aktiivisina, keskivartalo koottuna. Selkä ei saa mennä notkolle, kun sä viet käsiä pään yli. Hyvä. Ja viimeinen kerta vielä. Ja palauta pallo sinne jalkojen puolelle. Voit laskea jalat lattiaan, päästää vatsalihakset ihan rennoiksi ja tuoda kädet vaikka sinne pään yläpuolelle niin, että ja nyt saat päästää selkää notkolle niin, että saat sieltä vatsan puolelle venytystä. Hyvä. Tuo siellä toinen jalka pallon päälle ja tämä on ehkä helpoin kohta, eli sä tuot sen pallon sen verran lähelle, että sulla pääsee jalkakoukkuun ja siellä on pallo takareiteen ja pohkeeseen kosketuksessa, mutta sä voit tosiaan tuoda sen myös sinne nilka- ja pohkeen kohdalle tai ihan sinne kantapäähän asti. Kokeile, mikä on sulle sopiva asento. Kädet lattialla, nosta jalka ylös, kurota toisella kädellä ylös, vastakkaisella kädellä ylös kohti jalkaa.
laske alas. Uudestaan sama juttu. Kurota ja laske alas. Vielä vaan. Kurota ja laske alas. Ja kurota ja laske alas. Ja kurota ja laske alas. Hyvä. Sitten toinen puoli. Toinen jalka pallon päälle, toinen jalka lattiaan. Ja nosta sieltä jalkaa ylös. Kurota vastakkaisella kädellä ylävartalo ja pää. Ja laske alas. Ja kurota. Ja laske alas. Ja kurota. Ja laske alas. Ja kurota. Laske alas. Ja kurota. Ja laske. Kurota. Ja laske. Kurota. Ja alas. Ja vielä viimeisen kerran kurota. Ja alas. Hyvä. Sitten voit taas tuoda jalat lattialle ja päästää kaiken ihan rennoksi. Venyttää kädet pään yläpuolelle. Suoristaa lonkan koukistajat. Notkistaa selkää. Venyttää vatsaa. Nostaa sieltä sitten ylös tai ylemmäs. Niin, että tuot sieltä polvet lattiaan ja pallo vatsan puolelle. Kyynärpäät pallon päälle. Rullaa siihen pallon päälle. Mielellään niin, että sulla on olkapäät suoraan kyynärpäiden yläpuolella. Ja sitten ei välttämättä ihan tällaiseen niin kuin melkein konttausasentoon niin, että sulla on siellä 90 asteen kulma polvissa, vaan suorista edes pikkasen sieltä polvien kohdalta. Mutta jos vaan saat, niin suorista vähän enemmän, mutta ei niin paljon, että lantio lähtee roikkumaan alas. Eli tämmöinen polvet maassa lankkuasento. Ja sit voit viedä painon taakse, tuo kämmenet pallon päälle, rullaa pallolla eteenpäin. Pääkäsien välistä katse kohti lattiaa, rintakehää kohti lattiaa. Ja palauta sieltä takaisin. Sitten mennään kokonaan siihen pallon päälle. Ja nyt niin, että sulla on tukeva asento ylävartalolla käsillä sieltä lattiasta. Voit tuoda jopa vaikka ihan kyynärpäät lattiaan. Ja sit jos niskaan sattuu, niin voit tuoda sieltä vaikka joogablokin tai pilatespallon otsan alle tai tähän käsien alle. Ja tämä selkeästikään ei ole hyvä liike silloin, jos on just syönyt tai meinaa muuten tulla helposti ruuat ylös. Tämän voi tehdä ihan päinmakulla vaan jalkojen nosteluna tai sitten konttausasennossa jalkojen nostona suoristuksena taakse ja ylös. Mutta tosiaan, jos tämä asento sopii sulle, niin mene sinne ihan alas. Voit jäädä tähän niin, ettei pää mene sinne alas ollenkaan. Tai sitten viedä ylävartaloa vähän alemmas. Tästä nostat ensin vuorotellen jalka kerrallaan ylös. Ja nyt tärkeää ei ole se, että suoristatko jalkaa, vaan tärkeää on se, että nostat sitä jalkaa ylös. Eli sä voit nostaa siinä samassa asennossa, missä se on, kun se lepää siellä lattiassa. Sulla voi olla nilkat suorana tai koukussa. Tai sitten voit tosiaan nostaa ja suoristaa. Ja tarkoituksena ei ole nostaa niin, että sulla lähtisi menemään niin kuin selkänotkolle. Eli
aktivoidaan sieltä alaselkää, pakaraa, takareittä. Mutta ei yritetä nostaa selän asennon kustannuksella. Sitten sä voit jatkaa tätä vuorotellen nostelua seuraavaa vähän haastavampi tasapainoille. Jos haluat kokeilla seuraavaa ja et ole varma, että pysyykö tasapaino, niin sä voit laittaa kädet auki sivuille. Oikein kunnon tuki ylävartalolla ja käsillä. Annat sieltä tukea. Ja sit haet tietenkin myös tasapainon niin, että saat nostettua jalkoja ylös. Ja nyt varo sitä, että sun selkä ei lähde menemään notkolle. Eli nosta enemmänkin kantapäitä ylös kohti kattoa, kuin että yrittäisit nostaa jalkoja niskaan asti. Eli käsillä ja ylävartalolle semmoinen tasapainoinen asento tässä, niin että saat pidettyä sen tasapainon edelleen, kun nostat jalkoja. Tai sitten tosiaan yksi jalka kerrallaan. Huomattavasti helpompi tasapainon suhteen. Viimeiset nostot vielä. Nosta ja laske hitaasti ylös ja alas. Ylös. Hyvä. Ja sit voit tulla pallon päältä pois. Vie kädet pallo pitkälle eteen. Rintakehää, kasvoja kohti patjaa. Hyvä. Sitten siirrytään jo sinne venyttelyiden puolelle. Seuraava asento voi olla aika haastava, mutta kokeile silti sitä. Jos se on liian haastava, niin tehdään kyllä venytys vielä toisessakin asennossa. Jos sulla on siellä hylly tai sohva, mikä varmasti pysyy paikallaan, vaikka sä toisit jalat sinne alle, jotain sellaista painavaa niin, että se ei lähde sun niin kun jalkojen takia niin nousemaan sieltä ylös, niin vie jalat sinne alle. Mee ensinnäkin sen hyllyn tai sohvan viereen niin, että se on nyt täällä sun toisella puolella, missä ei ole palloa. Tuut toispolviseisontaan ja sitten tuot pallon sinne toisen kankun alle. Ei nyt tarvitse itse ihan noin tehdä. Tuot pallon sinne toisen jalan viereen ja sitten kaadut sinne pallon päälle ja otat lattiasta kiinni ja lähdet viemään jalkoja sinne sohvan tai kirjahyllyn alle. Tai sitten jos sulla on tosiaan pysyvä ote, pitävä ote ja hyvä pito siellä jaloissa, niin silloin ilman kirjahyllyn ja sohvan apua meet kylkiasentoon kokonaan sinne pallon päälle ja jalkojen ei tarvii olla suorana. Ajatuksena on saada vaan se kaari siitä vartalosta niin, että saat kylkivenytystä. Ja nyt sit lähdet hakemaan sitä oikeaa kohtaa. Voi tietenkin olla, että vaikka saat tämän asennon, niin ei veny, jos tämä pallo on esimerkiksi oikein iso tai oikein littana. Mutta tehdään tosiaan toisellakin tapaa tämä kylkivenytys vielä. Ja sitten varovasti sieltä ylös. Esimerkiksi koukista vaan jalkoja niin paljon, että saat rullattua itse siitä päältä pois. Ja toinen puoli sama juttu. Etumaisen jalan puolelle se pallo ja sitten kankku sinne pallon päälle. Ja lähdet viemään ylävartaloa sinne päälle ja mahdollisesti hyllyn tai sohvan alle niitä jalkoja niin, että saat tukea ja käsilattiaa ja toinen käsi suoraksi pään yläpuolelle ja kaareksi siihen päälle ja sitten haet sitä oikeaa asentoa siitä pallon päältä, mistä kohtaa saat venytettyä ja jalkojen ei tosiaan tarvii olla suorana. Ja sit koukistat jalkoja ja tuut siitä pois siitä pallon päältä.
Okei. Sitten meet kyykkyyn ja pallo sinne ristiselän puolelle ja selkä pallon päälle ja lähdet rullaamaan tästä siihen pallon päälle. Tuo kädet sivuille auki, jos olet yhtään epävarma tasapainosta. Ja taas eri tasoja, millä tavalla voit jäädä tähän. Voit jäädä tähän niin, että pallo on vähän ylempänä. Kannatat toisella kädellä niskaa ja päätä. Ja sit kokeilet varovasti, missä kohtaa saat venytettyä vatsan puolta. Ja missä kohtaa pysyt vielä siinä pallon päällä. Tai sitten voit tosiaan mennä ihan kokonaan siihen pallon päälle meritähtiasentoon. Suoristaa jalat ihan sieltä lonkankoukista ja myöden ja ihan kokonaan tämmönen X-asento. Annat pään roikkua, käsien olla avoimena siinä pään molemmin puolin ylhäällä ja jalat auki ja pallo keskiselän alla tai itse asiassa koko selän alla. Ja sit sieltä rullailet hitaasti pois, koukista jalkoja niin paljon, että saat tosiaan pakarat lattiaan asti. Ja tehdään vielä selän pyöristys niin, että tuut sieltä kyykkyasentoon, kädet sinne jalkojen sisäsyrjän puolelle. Hindukyykky, pyöreä selkä. Hyvä. Sitten voit tulla istumaan siihen pallon päälle. Ja otetaan tässä vielä myös uudestaan pyöreä selkä. Avaa jalat, vie painoa taakse niin, että kun tuot ylävartalon sinne eteen ja alas, niin tasapaino pysyy. Pää niska rennoksi. Ja rullaile sieltä ylös. Hyvä. Hyvä asento. Jalat pikkasen auki. Taivuta sivulle, eli kylkitaivutus. Paino menee vastakkaiseen suuntaan. Ja vaihda toiselle puolelle. Ylös. Seuraava voit tosiaan tehdä vaikka lattialla istuen tai sitten vaihda tuolille istumaan jos, tai sohvalle istumaan, jos ei tasapaino pysy pallon päällä. Nilkkapolviasento, pakaran puolelle venytystä, nojaat eteenpäin ja tämä toinen jalka, niin mikä on päällimmäisenä, ei täältä pakaran puolelta venytys. Ja vaihda toiselle puolelle. Hyvä. Jalka eteen, nilkka koukkuun, polvi suoraksi nojaa eteenpäin, takareisi ja pohjavenytys. Ja vaihda toinen jalka. Palauta takas keskelle. Avaa jalat. Kyynärpäät sinne polviin, avaat kyynärpäillä polvia, nojaat eteenpäin. Jos haluat, voit vähän keikutella puolelta toiselle, tuntuuko se vähän erilaisemmalle se keikuttelu siinä venytyksenä. Ja palauta takaisin keskelle, ota hyvä istuma-asento.
Pyöräytä olkapäät taakse, kierrä toiselle sivulle, ota pallosta kiinni. Palauta ja vaihda. Palauta keskelle, avaa kädet, jätä joko tähän tai ota selän takaa sormista kiinni tai selän takaa pallosta kiinni. Rintakehää eteenpäin, nenää katsetta ylöspäin. Tuo sormet ristiin eteen, käännä kämmenet ulospäin. Työnnä käsillä eteenpäin, samalla voit viedä pallolla painoa vähän taaksepäin. Pyöree selkä. Palauta keskelle, pyöräytä olkapäät taakse. Jätä kädet alas, kallista päätä sivulta sivulle. Sä voit ottaa vaikka vähän kiinni sieltä pallosta. Ei mitenkään hirveästi tarvii painaa sitä otetta sinne palloon kiinni, mutta sillä tavalla kuitenkin, että kädet pysyy ihan paikallaan koko aika, jolloin saat pienen lisätehostuksen tänne niska-hartia-venytykseen. Hyvä. Käännä päätä puolelta toiselle. Jätä keskelle, nyökkää eteen, nosta nenää ylös. Ja jätä sinne eteen alas, jos haluat, niin kädet takaraivon päälle lisää painoksi. Palauta keskelle, pyöräytä olkapäät taakse. Ja sit pyörittelet lantiota pallon päällä. Tai keikuttelet sivulta sivulle. Tai rullailet tai keikuttelet eteen taa. Tai jos haluat, niin voit rullailla vaikka uudestaan vielä ihan kokonaan sinne eteen. Suorat jalat ja taakse kädet pään yläpuolelle ja meet maate sinne pallon päälle. Ihan mikä tuntuu susta mukavimmalta näin vielä loppuun.